passoa. Mä olen melkein Veera Palttareissa! Ai että! Veeralla kävi tuuri silloin. Hänet, minut ja hänet ja Neo. Täällä on muitakin laittanut. Onko mahdollista? Miten tää on mahdollista? Sopimatta paras. Siis kun tulee Hyvinkäälle ottaa yhden terdellä, niin ei saakeli kaikkien sama värikoodi. 1, 2 ja lovatunnelmaks! Ai että, miten kiva, kyllä, kiva jengi on täällä takapenkillä. Tulee huippupäivä. Nyt jo ulkona autoikkunasta, ei mitään. Nähdään sunnuntain. Santtu, turha ehkä ootella himaa.